Moikka moi! Tervetuloa Roskaprinsessaan uudelle videolle. Mä oon tänään tämmöisenä sateisena sunnuntaipäivänä täällä Pohjois-Pasilassa keskuspuistossa. Ja saapa nähdä, miten tällä kertaa käy. Nimittäin viime kerralla, kun mä olin täällä ja löysin sen yhden maastokaatiksen, mihin mä oon nyt menossa, niin alkoi satamaan niin hirveästi, että muistatte, lopussa meni koko toi niin kuin kamera tuosta linssi ja ei tullut muuta kuin sumeita enää näkyviin, että toivotaan, että tänään ei nyt ihan yhtä paljon sataisi, mutta täällä ollaan siis metsässä ja saapa nähdä, että mikä on päivämäärä, kun te katsotte tätä videota, koska nyt kun kuvaan tätä, niin on sunnuntai 2.11. Ja mä yritän kuvata nyt niin paljon näitä roskatalkoo-videoita tässä niin kuin editointijonoon, että riittäisi tuonne talveen asti sittenkin, kun tulee pakollinen talvitauko näissä roskatalkoissa, niin olisi sitten tätä aihetta näytettävänä. Mutta nyt mä oon tosiaan täällä puun alla, kuusen alla kuvaamassa tätä pätkää. Ja ennen kuin mä oon päässyt edes tänne kunnolla vielä keskuspuistoonkaan, niin ton verran on jo pussin pohjalla roskia ja metalliroskaa. Ja nyt mä lähden tästä etenemään kohti sitä maastokaatista, minkä mä viimeksi löysin. Ja täällä on nyt tilanne siis se, että mä en voi kerralla kauhean paljon kerätä. Kylläpäs täällä sataakin mulla naamaan. En voi kerätä kovin paljon kerralla roskaa, koska täällä ei ole siis molokkeja, eli noita syväkeräysjäteastiat. Voi vitsi, mulla on joku roska silmässäkin, enkä mä saa sitä pois, kun mulla ei ole peiliä mukana, unohtu. Niin olen täällä sen aikaa, minkä pystyn, ja tuon pois sen, minkä pystyn. Eli jäin sanomaan sitä, että kun täällä ei ole noita isoja niitä syväkeräysjäteastioita, niin mä joudun etsimään tuolta pienempiä roskiksi, mihin tunkee noita roskia. Ja se tarkoittaa sitä, että mä en voi kerätä niitä kuin ehkä tuommoiset pari kassillista, ja sitten tunkasta ne jonnekin tonne pienempiin roskiksiin, että molokkeja täällä ei ole. Mutta mä ajattelin kuitenkin tulla jatkamaan ja tekemään sen, minkä tänään voin. Eli saa ainakin vähän taas sitten pois tuolta sieltä paikasta, jos mä vaan löydän takaisin sinne, kyllä mä löydän. Ja mitähän muuta on pitäisi. Niin, ja nyt vähän aikaisemmin lähdin liikkeelle, ettei pimeys laskeutu silleen kuin viimeksi ilta yllätti, mutta katsotaan mitä saadaan tänään tehtyä ja kiva kun oot kanavalla ja videolla. Ota Roskaprinsessan YouTube-kanava tilaukseen, jos et vielä sitä ole tehnyt, ei maksa mitään, onnistuu helposti tuosta tilaan nappulasta tästä videon alta ja se tuo näkyvyyttä somen algoritmeissa meidän työlle ja tekee tätä näkyväksi, että kun me haluttaisiin näyttää tätä tavallaan niin kuin mahdollisimman monille ihmisille, että mikä se meidän ympäristön tila on, niin siinä sä pystyt auttamaan. Mutta sen pidemmittä puheitta lähdetään etenemään ja katsotaan mitä tämä päivä, ihan tämmöinen lyhykäinen yksin bloggailu reissu täällä metsässä tuo tullessaan, niin ainakin jotain varmaan taas saadaan pois, niin katsotaan. Kohta jatketaan. Pysähdyin tässä sen verran vielä matkan varrella ihmettelemään, että en kyllä ymmärrä, että tässä heti tuli vastaan tuommoinen, on vielä taitaa olla panttitölkkikin kaiken lisäksi. Katsotaanpa, että mitä varten näitä pitää tänne metsään heittää, miksei näille löydy jotain muuta paikkaa. Ottakaa pieni hetki. Joo, panttitölkki. Siellä näkyy 15 senttiä. Pistetään se tuonne metalleihin. En kyllä ymmärrä, että mitä ihmiset ajattelee tai minkä hiton takia näitä täytyy tänne metsään heitellä, niin en ymmärrä. En kyllä ymmärrä sitten mitenkään päin. Mutta tästä nyt vaan tämmöistä näkymään tänne sateiseen metsään, niin mä otan tuolta sen mitä mä saan ja en mä nyt tänään ole täällä kauaa, koska arki on edessä ja aikainen maanantai-aamu ihan jo hämöttää, ei pitkäänkään ajan päässä, mutta nautitaan nyt ensin tämä päivä ja täällä metsässä on kumminkin ihana kulkea, vaikka nyt toi sade saisi kyllä siirtyä muualle, mutta katsotaan, roskia ainakin tulee vastaan. No ja mikäs tuolla nyt tulee vastaan? Mennään katsomaan, onko tää muovikassi vai mikä tää on. Vitsi, kun täällä on niin märkää, että nämä lehdet on liukkaita ja kalliot on liukkaita. Että joo, se on muovikassi. Katsokaa, tommonen muovikassi. Eli tämmönenkin on pitänyt tänne heittää. Mä kyllä väitän, että nämä on ilmestynyt tänne
sen mun edellisten käyntien jälkeen, useampien edellisten käyntien jälkeen, koska ei tuommoista valkoista roskapussia tässä, tai siis niin tuommoista muovikassia ole tässä kyllä silloin ollut, kun mä oon tästä viimeksi mennyt. Se erottu täältä niin selvästi jo tuonne kauas, että mä olisin sen huomannut, jos se olisi tässä ollut. Että kyllä vaan missä ihminen, siellä roskat. Näin se on. Mä menenkin nyt niin, että mä oon niin menossa tavallaan tonne suuntaan, minne nyt kamera osoittaa, mutta itse kun mulla on tää takihuppu, on koko ajan paluu tuohon silmien eteen, niin, eli tuolla, täällä ihanaa metsämaisemaa, aivan ihanaa metsää, ei ole parempaa paikkaa viettää vapaa-aikaa kuin metsä. Itse asiassa muuten tänä aamuna juuri kun tätä kuvaa, niin tuli Maikkari aamu-tv:ssä tuli tämmöisestä polkujuoksusta. Siinä toimittaja oli jonkun toisen tyypin kanssa, he oli nimenomaan täällä keskuspuistossa, että kukapa tietää mitä reittejä he on tästä mennyt, vaikka olisivat samoja reittejä mennä. Täällä tietysti keskuspuisto on iso ja täällä riittää näitä polkuja, niin ei tiedä, mutta tämmöinen tuli tänään ja nyt mä lähden menemään tonne suuntaan, eli en ajaudu liian pitkälle tätä polkua tänne, koska se maastokaatis, minkä silloin löysin, niin on tuolla päin, tuolla Pihtieni osoittamassa suunnassa, niin lähdetään menee sinne päin. No niin, kattokas, mä tulin vaan ihan vähän matkaa eteenpäin ja sit katoin tuolta kauempaa, että mikäs valkoinen tuolla killistää, eli se näytti ihan niin kuin se olisi joku tämmönen mädäntymässä ollut sieni tuolta niin kuin kauempaa, niin mä ajattelin, että okei, siellä on joku valkoinen mädäntyvä sieni, mutta eipä olekaan, kattokaa. Eli täällä on taas joku vanha, aivan tonne niin kuin syvyyksiin uppoamassa oleva vanha astia. En tiedä mikä pata sieltä mahtaa nousta, mutta se selviää kohta. Mulla on kaivuväline mukana, mä meinaan kaivaa ton nyt esiin, katsotaan mikä sieltä tulee. Palataan hetken päästä asiaan. No tää ei nyt sit vaatinutkaan hirveästi onneksi kaivamista. Eli tää on siis lautasen, vanha syvän lautasen palanen. Ja kattokaa tuommoista. Olisikohan tää jotain vanhaa arabiaa, niin kuin nämä yleensä on nämä vanhat tai siis vanhat keramiikan palat. Nyt en osaa kyllä sanoa tuosta leimasta, joka näkyy tuossa pohjassa. Voi olla, tai ihan kun siinä lukisi joku Feb, ja sitten siinä on jotain leimoja, ja sitten joku 55. No, todennäköisesti tämä on aika vanhaa keramiikkaa täällä kuitenkin. Kaunis astianpala, eli täällä on varmaan täällä maan alla kyllä enemmänkin. Muistatte, että mä oon löytänyt täältä niitä patoja ja pannuja, mitä liekkää. Eli tänne on varmaan joskus todella kauan aikaa sitten, kun tää on ollut ihan maaseutua tää niin kuin nykyistä Helsinkiä, mutta ennen ihan landea, niin tänne on varmaan niin kuin sitten dumpattu näitä maastokaatiskamoja ja kaunis astiahan se on ollut, mutta rikkinäinen ja nyt se lähtee täältä metsästä pois, koska tännehän se ei kumminkaan kuulu. Ja älkää huoliko, näitä jää tulevaisuuden arkeologeille, näitä nykyihmisten roskia kyllä löydettäväksi vaikka kuinka. Näitä on niin hirveästi joka puolella, että ei mitään hätää, vaikka me saadaan vähän niistä pois, niin niitä jää tänne niin kuin maapallon täydeltä, että niistä ei tule pulaa. No mikähän maastokaatos tässäkin nyt mahtaa olla, eli tosta otin äsken sen lautasen palan ja kattokas, en päässyt kun viereen tähän, rupesin katsoa, että mitäs muovia täältä killistää, niin siellä oli tämmönen vanha muovikassi hajoamassa siinä mikromuoviksi, tuolla noita paloja, mä otan sen kohta pois, mutta sitten mulla kiinnitti huomioon, ottakaa mä kerkesin ottamaan hanskatkin hetkeksi käsistä pois, mutta kattokas täällä, kattokaa. Eli saadaanko me toitusta? Eli täällä on pieni hetki. Nyt loppuu taas kädet kesken. Täällä on tämmöstä, näettekö, kattokaa vielä isoa muovia. Täällä tossa. Tässä. Tämän mä seuraavaksi täältä vedän ylös. Ahaa, ja jatkuuko se niinku
Se jatkuu niinku tänne asti. Okei, tää on näin iso muovi. Ja jatkuuko se vielä tonnekin asti? Tonne. Katsokaa, näin iso muovi. En mä tiedä, en mä kerkeä tänään edes sinne paikalle, kun tästä löytyy koko ajan enemmän ja enemmän. Ja joo, no mä rupean vetämään sitä tästä ylös, niin katsotaan. Tuossa tulee varmaan niin iso, että se täyttää koko pussin, mutta katsotaan. Itse tää sade sen kun yltyy täällä, mutta katsokaa tosta vedin senä ton muovin, mikä se oli tossa, mitä äsken näytin. Ja sieltä tuli tämän kokoinen muovirotjake esiin. Tämmöstä paksua muovia, joka ei olisi kyllä mennyt miksikään tuolla todella pitkään. Eli tuo on tuommoinen 2 metriä kertaa metri kokoinen todella paksua muovia. Mutta nyt mä jatkan tästä eteenpäin ja yritän vielä löytää tonne eteenpäin, kun nyt mä juutun koko ajan näihin, mitä tässä tulee matkan varrella vastaan. Mutta hyvä, että saatiin toi pois. Ihan karmea. Vitsi, miten helppo talo olisi kävellä roskien ohi, kun nämä kiltelee sateessa nämä syksyn mädäntyvät lehdet. Mutta kattokas, harjaantuneen roskahaukan silmä nyt kumminkin sattui huomaamaan, että täällähän onkin vanha limsapullo. Tossa se nökötti tuolla. No nyt mä jo vedin sen esiin, mutta se oli tälleen vähän niin kuin noin piiloutunut noiden lehtien alle. Eli täällä olisi tämmönen vanha limupullo ja oottakas. Otin justiin pois hanskan kädestä, että saan paremmin kuvattua. Joo, semmonen se on. Vanha limupullo. Ja sielläkin sisällä kasvaa taas uutta elämänmuotoa tuolla, mutta ei tämäkään tänne maastoon kuulu, vaan ihan lasin keräykseen, keräyslasia. Eli otan siitä vielä still-kuvan ja sen jälkeen laitan sen tuohon metalli- ja lasipussiin ja jaottelen ne sitten oikealla tavalla keräykseen tuolla, kun pääsen täältä pois. Mutta hitaasti tämä etenee, koska koko ajan löytyy jotain muuta. Mutta katsotaan, eipä mulla täällä mitään painetta. Jos mä en tänään kerkeä sinne maastokaatikselle asti tai minkä verran sieltä saan, niin sitten seuraavalla kerralla jatkuu. Ei tää on vaan harrastus ja vapaaehtoistyö, joka jatkuu toivottavasti koko loppuelämän, että ei tässä mihinkään kiirettä ole, mutta semmonen löytö tuli tähän väliin. Vanha limupullo. No niin, kaikki ei ole vanhaa roskaa, mitä täältä löytyy. Mä tulin nyt yli tommosen tien tosta, missä ihmisiä kulkee, niin täällä on modernia nykyroskaa, eli nuuskapurkki. Ja nämähän ei tänne kuulu, että se lähti nyt mukaan. Niin voi kun ihmiset ei heittelisi näitä roskia tänne luontoon. No niin, terveisiä taas täältä sateisesta metsästä. Taas tuli vastaan. Nyt on jonkun tennari täällä. Muita vaatteita tai mitään muuta ei kyllä näy, mutta katsokas, täällä on Tom Leviksen tennari 1. Mitenköhän nämä kaikki oikein päätyy tänne? Ja tääkin on vanha. Katsokaa, tässä on ruostunut nämä noin nauhan jutut. Et tosi vanha. Ei voi tietää, miten se on, mikä on ollut sen tarina tänne, mutta nyt se täältä kuitenkin lähtee. No niin, ja mikä siellä kuusan alla pilkottaa? Täällä on joku onko tää joku viili, ei kun tää on joku rahkapurkki. Oottakaa, katsotaan, onko tässä Lidlin tämmönen maitorahkapurkki. Jaa, ei se tietenkin, se on ollut kannessa se viimeinen, tai parasta ennen päivää, jos sitä kantta ei nyt täällä näy, että se on varmaan jossain tuolla noiden lehtien joukossa. Niin siinähän se on tietysti ollut, että ei se tuossa purkissa näy, mutta semmonen. Ja matka jatkuu. Mutta sitten mä tulin eteenpäin ja täällähän on niinku, siis ihan tommosta, oottakas pieni hetki, mä jätän nyt noi pussit tohon, niin mä en viitti vetää niitä, kun tänne on niin hankala mennä tänne puitten alle
pieni hetki, kun raivaan tietäni. Eli täällä on ihan tämmöstä pizza tuommoista. Tämmöstä täällä puun alla. Mä otan kohta tuolta noin mun pussit ja kassit. Eli täällä on tämmösiä tällaisia pizza vielä yksi olisi tuolla. Tommonen. Eli tämmösiä tuli seuraavaksi. Itse kun täällä alkaa taas hämärtämään, mulla taas loppuu aika käsiin. No ei ihan vielä lopu, mutta täytyy mennä eteenpäin, mutta tommoset siis. No nyt tässä kohtaa ei löytynyt mitään, mutta ajattelin kuvata tätä kulkemistani täällä, koska tämä maisema hämärässä metsässä on suorastaan unenomainen. Eli tosi tämmönen hämöinen ja no sit bussit menee ohi tuossa tiellä, niin ei ole kyllä mitenkään keskellä, ei mitään tämä ihan asutuksen lähellä. Mutta kuvitellaanpa hetki, että mennään täällä ihan unenomaisissa tunnelmissa. Pääsette vähän fiilikseen mukaan, että aina välillä tulee se pysähdys, kun löytyy jotain roskaa, mutta ollaan ihan asutuksen lähellä ja sen takia varmaan tätä roskaa täällä näin paljon onkin, mutta liikenne menee ihan tosta vierestä. Ja kuuluuko siihen toi liikenteen melu, mutta tultiin tämän näköiseen maisemaan. Mitäs tuolla näkyy? Käydään katsoa tuolta, että onko tuossa... Kattokaas! Täältä löytyy tämmönen roskamäärä. Okei, eli virallisesti voin sanoa, että en tule tänään ehtimään sinne toiselle maastokaatikselle. Kattokaa minkä näköinen. Ei vitsi. Mä kuulin katsomassa, että mitä on tuolla jossain, mutta enpä mä nyt lähdekään sinne päin, koska mä hoitelen tästä tämän. Ihan hirveetä. Kattokaa, täällä on kaikki eväsroinat, hernari ja kuinkahan vanhoja nämäkin on. Joo, en kerkeä tänään sen toiseen paikkaan, mutta hoidellaan nämä tästä pois, niin sekin on jo jotain. Jes, tämän näköistä siis. Sori, tuli varmaan äsken sormia eteen, mutta tämän näköistä elintarvikejätettä. Ei ole puhdas suomalainen luonto, ei. Mä tajusin, että tässä on ihan niinku tosi paljon tuolla alla ja täällä alla. Ja sitten mä vedin täältä esiin tämmöistä vanhaa muovia tuolla pilkistä. Eli tässä on ihan maastokaatis myöskin. Että tuolta tulee mustaa muovia näkyviä. Tuolla. Eli tässä on ihan isompi maastokaatis. Ja en yksin näitä kaikkia tuu saamaan, mutta otan sen minkä voin. Ihan kamalaa. Ei vitsi, kattokaa. Mä ajattelin, että mä vaan vedin pienestä muovin kulmasta tosta ja tosta. Ja pelkästään sieltä tuli näin paljon muovia. Eli täällä jää ihan hirveästi tätä tänne alle, koska selvästi, kun nämä tuli heti tästä pinnan alta tälle, eli täällä on tosi paljon kaikkea. Ahaa, täällä on, kattokaa, vanha tällainen tämmönen, sanokaa nyt, missä on niinku lääkkeitä vielä sisälläkin. No viedään se lääkekeräykseen, mutta onpa kyllä vanhaa tavaraa. Siis ihan hirveetä. Eli tässä on tosiaan tämmönen maastokaatis. Jos pienestä tommosesta tulee heti jo tämmönen määrä muovikasseja. Ja katsotaanpa muuten, että tää on joku K-tavaratalo.
avoinna. Mitähän täällä on sisällä? Se lisää muovia. No tietysti. Mikä? K-tavaratalo. Mikähän tää on? Ei oikein saa. Se lukeeko se City? Mikä? City Lieste. City Lieste. Tossa. En saa selvää. No vanha se on. Tämmöisenä maailman-aikana on näköjään ollut arkisin 8-20 kauppa auki ja lauantaina 8-18, sunnuntaina ei. Aika Aha, sitten täällä oli tämmönen Marimekon kassi. Ei vitsi, en mä tänään kyllä elannon pussi. Sitten tommonen, missä ei lue mitään. Sitten mikähän täällä? Viikinglainen pussi. Ja sit toi on ihan tommonen musta ja joo. Mutta ei vitsi sentään. Mä otan nyt tästä ne, mitä mä kohtuudella saan ja enempää en voi. Jes, jatketaan. No niin, mun piti lopettaa tuossa edellisessä paikassa, koska mun täytyy lähteä vielä, kun on valoa, niin täältä pois. Siis mulla on nyt ihan täydet säkit. Mutta tästä vierestä löytyi heti seuraava maastokaatis. Ja en edes yritä ruveta tonkimaan tätä. Tänne täytyy tulla erikseen. Täällä on nyt sit vaatteita ja kenkiä ja joku jätesäkki ja ihan mitä vaan. Mutta se jää johonkin toiseen kertaan. Nyt täytyy lähteä, koska kohta loppuu valo. Eli matka jatkuu. Ja tällä hetkellä, kun mä näytänkin nyt saman tien tästä. Eli täällä oli tuossa edellisessä kaatiksessa, oli vanhaa valintatalon muovikassia. Sitten hirveän hyvä kuntoista mustaherukkaa vadelma, jogurtin purkki, hyvä kuntoinen tommonen. Eli nyt täytyy lähteä häkkiä pois, mutta tänne palataan kyllä, että mistä on kyse. No niin, mä oon päässyt roskikselle ja tässä on tämän päivän saalis yksin ihan lyhyessä ajassa. Eli toi on metalli ja lasi tuolla, sekajätettä ja sekajätettä. Ja kun mulla oli tarkoitus mennä sinne viimeksi löytämälleni maastokaatikselle, niin en ehtinyt sinne, vaan lopputulos oli se, että löysin jo matkan varrelta 2 maastokaatista lisää. Eli näin tää menee. On tää kyllä hurjaa. Siis tää on ihan hurjaa. Mä yritän kysyä, että jos talkookaverit lähtis tonne talkoilemaan näille alueille, mistä nyt nämä maastokaatikset löytyy, niin saataisiin yhdessä niitä duunattua. Siellä olisi mielenkiintoista settiä edessä. Mutta nyt mä rupean pistämään näitä tonne roskikseen. Ja sulle sanon, että iso kiitos, kun olit. Mulla on oksia täällä hiuksissa, mutta niinhän niitä metsäretken jälkeen voi olettaa olevankin. Eli kiitos kun katsoit tämän videon ja ota Roskaprinsessan YouTube-kanava ja muutkin somekanavat tilaukseen, niin tuet meidän työtä ja niin paljon on seikkailuja tässä vielä tälle syksylle ja tulossa ja roskatalkoohommia ja muuta, mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin sateisesta keskuspuistosta Roskaprinsessa kiittää ja kuittaa. Nähdään seuraavalla videolla. Moikka moi!